Yeah. Sulla on kolkärki. Tervetuloa Källikouluun ja hyvää huomenta. Pari minuuttia. Ei oo pitkä homma. Meillä on tässä niinku uutta äänieristysteknologiaa, mitä me ollaan kehitteillä. Ja se toimii automaattisesti niinku sähkön avulla. Että siis, joo, se on sillä niinku siis me ollaan softa kirjoitettu. Ja siis sen pystyy se software sitten niinku siis yhdistää suoraan niinku kaiuttimiin. Siis kun sä softalla yhdistät siihen, niin se ääni, mitä siellä kuuluu siellä kämpän sisällä esimerkiksi. Tää on justiin paras vaikka justiin kerrostaloasuntoihin yömässä. Oletteko kerrostalossa? Joo. Jonkun bänditreenauksen. Silleen, että esimerkiksi jos on vaikka joku huoneessa. Julius voi kertoa vähän tossa, niin mä nopea näytän. Ja nyt meillä on niinku tässä näin mikrofoni. Nyt siinä se on myös tunnistanut mun äänen taajuuden sekä kovuuden. Niin nyt esim. Jos mä alan niinku puhumaan... Niin nyt se hävisi. Voit kertoa vaikka, että miten sulla on tämä päivä mennyt ja tälleen. No niin, päivä on mennyt ihan hienosti. On käynyt Tähden museossa nähnyt. Nyt meillä taitaa olla se tunnistus päällä. Noin, ja sitten me voidaan laittaa tästä se äänieristys päälle. Ja nyt sitten sä voit no miten itsestä tuntuu, että voit huutaa tai niin, silleen, että niinku ihan sama. Eikö niinku, kuulunut se mun huuto? ei kuulunut. No mä tosiaan huusin. Right, mitä me ollaan tehty tänään? Tänään kävi suihkus. Me herättiin. Kävi suihkus. Näin, chill. Nyt sä voit justiin testaa silleen korkeampaa, matalempaa, kovempaa, niin se niinku pitäisi olla silleen, että se ei niinku kuulu. Matalampaa vai korkeampaa niinku ääntä vai? Niin. Joka niinku kuvaan ääneen semmonen joku vähän kimeempi ja sitten joku matalampi niinku kirkasta tyyppinen. Testaa sillä. Teit sä? Joo. Joo, okei. Sitten voit vetää matalemman väliin. Hauka mikkiin tulee ääniraita. Ääniraita sinne. Aika lähellä. Kone automaattisesti niinku tekee sen ja sitten sen kuuluu ihan normisti, eli se toimii oikein. Voitko heittää sitten jonkun matala ja korkean äänen semmosen niinku pikkasen kiljasu? Joo. Kumpi ekana onko paljon? Heitä vaikka korkea ensin. Joo. Kuuluuko mitään? Sanoitko? Joo. Mä en näy, tässä on Okei, liian korkea. Joo, vetä sitten matala, ei kuulu ainakaan korkea. Vähän niinku kiljasu, mutta matalalta, vaikea selittää. Kiljasu, mutta matalalta. Niin semmonen örähdys. Okei. Jaa, mitä täällä on tapahtunut? Hei, olisiko sulla ihan 2 minuuttia aikaa kuulla meidän uusi tekniikka-idea? Meillä olisi... Kerro vaan. Elikkä morjesta, me ollaan semmoiselta kuin Sounded, uusi startuppi täällä Tampereen alueella. Ja tosiaan ollaan kehittämässä semmonen vastamelujärjestelmä tonne Koskikeskukseen ja tarvittais siitä sitten vähän asiakaspalautetta. Löytäisikö sulla niinku hiukkasen intoa mennä tonne vähän katsoa, että mitä me ollaan kyhätty? Materiaali-insinöörikaverin kanssa ja sitten sähkötekniikan kollegoiden. Täällä on niinku, homma toimii silleen, että täällä on managerin kanssa laitettiin kaiuttimet tänne sisälle. Ja sit siellä on semmonen automaattinen sähköllä toimiva niinku mikkisysteemi, mikä tunnistaa sun äänen. Sitten tekee robotti AI:lla niinku yleensä semmonen niinku tunnisteen sitä äänestä, pienen pätkä. Sitten me ollaan tuotu testiin tämmöiseen niinku urbaaniseen ympäristöön ja tässä meni joku 6-7 kuukautta varmaan niinku kyhätä tää koko homma. Niinku näyttää, niin on ollut vähän noin indeksit kyllä huonossa kunnossa, niin tää on vähän. Hommahan lähti siitä, että me ollaan oltu pioneereina tuolla Indissä ja saatiin sitten kuulovaurio ja sen. Demonstroi joku korkea taajuus ja sitten matala taajuus, niin sitten meidän ei pitäisi kuulla niitä ollenkaan. Oliko se korkein? Sanokko? Oliko se korkein? Ei kuulunut. Oliko sitten varmaan jos oli korkea, niin se oli hyvä. Jos Toimii. oli korkein. Ja matala. Joo. Ei kuulu mitään. Sitten vielä semmonen homma, että sut on teekkari jäynätty. Joo. Että tää on siis vitsi kyllä koko homma. No tiedättekö mitä mä Tästä ulos sieltä. että nyt kun mä joka vuosi ostan tuolla Oulussa on Ööpinen ja täällä on sitten tämä Tamppi. Ja mä sanon, että nyt mä en ostan tänä vuonna Tamppi, että olkoon tää mun jäynä. No hei, se on hyvä kosto. Mut sitten meillä on myös ollut niinku jotakin pikku ongelma. Mä niinku
Voit sä lukea tontosta? Mä arvasin vittu. Mut on teekkari jäynätty. Otatko vielä toisella toimella? Mut on teekkari täydätty! Tässä kohtaa voitaisiin laittaa kyllä niinku korkki kiinni ja lopettaa tää teekkari nyt tähän. Okei. Niin no se... niinku korkea huudon ja sitten vaikka matala. Niin silleen. Tai varmaan. Joo. Niin, ne tuli. Siis mä tein ne. Joo. Sä voisit lukea tontosta noin. Tuon teekkari jäynätty. Voitko vielä parilla äänentaajuudella ottaa? Mut on teekkari jäynätty. Kiitos.